Joo, meikäläinen olisi ja tervetuloa uuden Hunger Games-videon pariin. Pelaillaan Mineplexissä yksin mapissa Riverton Castle, Kitillä Knight. Ja vihdoin on normaali Hunger Games tullut takaisin, ei oo enää sitä OP-versioa pelkästään. Ja joo, me ei saatu sitä miakkoa, joten me ei mennä ehkä tonne minne tulee ihmisiä, joilla on miakkoja. Täällä on enemmän aseita, kiva. Tosi kiva, ei oikeesti. Pelataan Huohvi Infinite 16x-packillä, sillä updated-versiolla. Ja joo, tää on ihan nätti. Tosiaan pelataan tällä, koska en mä tiedä. Mä tykkään vaihtaa päkkejä, mutta mä en nyt vähän aikaa vaihdellut päkkejä silleen kovin useasti, joten sen takia ehkä nyt vaihdan vaan tähän. Oho. Ripi jossain on tyyppi. Siellä tulee tyyppi. Mä en halua fightaa kyllä vielä. Okei, se ehkä haluis. En mä tiedä. Rodi, nätti. No niin, nyt me voidaan. Okei, heittän toi tohon. Itseas tohon mut. Noni, missä oot? Se meni tänne ylös. Mä en tiedä haluaks mennä tonne kyllä. Ja kyllä mun render distance on 3. Eli joo. Oh god. Mikäköhän kitti mulla mauno jo? Tää on lähin pelaaja. 40 blokkia tonne päin. Noin. 23 blokkia. Se on ihan tässä. Okei, sillä oli parempi se splitti. Mitä tapahtui? Näekö tekit ton? Okei, mä en tosiaan tiedä. 26 blokki on lähinnä, ei mitään hätää. Että toi tosta tohon näin. Saadaan tosiaan edelleen käytettyä kittiä, kun toi miakka tossa. Mut renderitista se 3 vaan sen takia, että saadaan mahdollisimman hyvä FPS. Okei, rekt. 102 blokkia, ei mitään hätää. No joo, me voidaan pitää toi tosiaan. Ottaa toi soppa tohon. Mä en kyllä tunnu tarvitsevan enää yhtään soppaa, et oikein mä tuun kumminkin kusettaen kohta pahasti. Niinku nyt menee silleen tosi hyvin. Et mä en varmaan tarvi hetken soppaa. Monta, mulla on 0 kompassiussia jäljellä. Fuck. Me otetaan toi soppa. Nyt on paljon soppaa. Se oli jossain täällä päin tosiaan se jatka. Näette ei varmaan kyllä luutettu mitä tässä on. Tässä on joku. Okei. Okay. Psyche badge at Bob. Haha! Rekt! Haha! Toi oli oikeastaan correct. Pitäis käydä enchanttaa tää meidän puumiakka ja saada tästä vähän parempi. Huhhuh. Toi meni oikeesti yllättävän hyvin. Otetaan toi arvit myös tosta. Ei niitä arvita koskaan liikaa. Toivottavasti suppli ei tuu tähän mun lähelle, että tänne ei tuu kauheasti pelaa heti. Beini, sharpness. Okei, okay, nätti satin sharpness. Okei, okay, tehdään näin. Sitten tehdään näin. Sitten ruvetaan tästä pikkuhiljaa enchanttaa meille parempia tavaroita. Rottu ykkönen. Sitten rottu ykkönen. Projectile Prottu ykkönen. Ja sitten kypärä. Okei, meillä loppuu levelit.
Eiku hetkinen, hä? Unbreakable. Aha. Ihan turha enchantti. Mä en tiedä miksi toi lakas tolleen. Se ei näyttänyt, mut... Tosiaan nyt meillä on arroweihin... Tota... aineksia. Joten... joo. 69 blokkia on lähin tyyppi. Missä on? Tällä päin. Mennään PXS:ssä. Se on jo tossa. Psych, I'm God at PvP. Okei. Käydään nyt enchanttaa meillä vähän parempi kuin verran. Jos ei tässä ihan vieressä ole tyyppi. Se on 58 blokkeja joo. Ei oo ihan vieressä. On se kyllä aika lähellä, mutta se on tuolla alhaalla, niin se kestää hetki tulla ylös. Jos se lennä. Nyt kun mä sanoin, että on, niin kohta joku lentää tuolta. Pitää koputtaa puuta. Noin. Ja Minecraftissa kans. Psych. Mä oonkin huono tässä pelissä. 58 blokkia. Pystytään tässä. Aa, ei siellä on vittu mitään kamaa. Toisaalta se ei tarkoita, että se ei voi piestä meitä, mutta tässä tilanteessa se oli hyvin pitkälti niin, että se ei voinut piestä meitä. Ja nyt tehdään niin, että me etsitään jostain näkkiä pikainen crafting table. Tähän vielä vähän lisää arvoita. Okei, se on tuolla midissä toi viimeinen. Se on tosiaan 1v1. Glove Fafflea vastaan ja... Toivottavasti me saatais tästä. Okei, ei kerrota. Se tulee niin nopeasti tuo rajatu. Okei, se on tuolla. Mä en näe sitä, joten mä voin puvasta. Mä näen sen. Wow, fight. Joo, GG. Se oli siinä. GG, kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos yhtään tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Tilatkaa kanava. Ja meikäläinen oli etsiä se seuraava video. Hei hei ja hyvän päivän jatkoon alle karkit.